oikeesti uskoa. Siellä, siellä! Aaaa! Nice, nice, idiot, nice, nice. Jep. Fuck, sampu mua naamaan. HP, guys. Fuck, sampu mua naamaan. Taas. Vittu. One small door. Pommi täällä. Oh fuck. Ei vittu, pelle. Vittu. Meet siitä, pommi on siinä. No niin on. One more coming. Mitä vittua tapahtui? Oi kato. Siellä. Fuck. Oh fuck, pommi, pommi. Se on oikeesti ihan parasta, mitä tässä pelissä voi olla. Oh, fuck sake! Fuck sakes! Torni. Onks se... Kuka on myy päällä? Mä! Sinä! Cover me, please! Tiny dog. Fuck! Antti! Ammu se mies! Yes. Vent, minus 85. Vent. Vittu se on aina hyvä. Rain is low, rain is low. Brrrr. Mikä hirun? Tää tuli yllä. En tiedä oikeestaan. Oh fuck! Vittu. Vittu perkele. Mitä vittua? Jo paitti kuten bomba. Ventti, onko oma? Ei, ei oo, ei oo! Täältä tulee kaksi! Eikö yks vielä? Siellä on vitu vihollisia. Fuck. Paska peli voi vittu olla.